Okei, nyt on noustu 30 minuuttia. Välillä vähän iisimpää. How are you? Dying! Siellä on elefantteja. Siellä on ehkä semmonen 20 minuuttia ylösmätä. Okei, noin 5-10 minuutin päästä tarkkaan muista altaa ole perillä. Ei enää kukaan jaksa juosta. Aikaa meillä on mennyt tähän mennessä tämmönen 40 minuuttia. Näistä edellä olevista kundeista toinen juoksi tän viime vuonna alle 30 minuuttia. Joten kaikilla on vähän varaa parantaa kondista. Okei, sit mentiin. How nice is this? Kahtellaan perillä. Poskortti. Antaa poikien mennä. What was the time? Oh fuck. Aivan ei tää tähän loppunutkaan. Tässä vielä lihaskuntoosuus loppuu. 5 kierrosta. 10 kyykkyä, 10 steppausta tuohon per jalka tuohon tasolle, 10 punnerusta, 10 tippiä, 10 vuorikiipeilijää. 5 kertaa. Pitää mennä tekemään. Okei, tässä meillä tekee 42-vuotias äijä, joka johti meidän ryhmää hulluna. Muut junnut ollaan täällä hyydytty. Oksennetaan välillä. Mikäköhän toi on? Kaikenlaista.